No niin, moi Tupe. Ajattelin tehdä semmosen jutun, että sanokaa kommenteissa joku tarina, mitä teillä on vaikka esim. Käynyt Croftopias. Niin mä valittiin jonkun tarinan sieltä, mikä voisi olla paras. Niin sitten mutta sun pitää olla Croftopias. Sitten kun jos mä valittiin sun tarinan, niin niin sitten sä saat VL. Tai no, mä voin antaa sulle VL. Sitten kun mä vaikka esim. Näen sut jossain tai jotain, niin kirjoittakaa kommenteissa jotain juttui. Mutta mä teen vielä tähän loppuun jotain kivaa. Otaapas. Niin älkää ihmetelkö, jos mulla on vähän tämmönen ääni, koska mä oon kipeä. Nyt meillä on täällä vieras. Ja mä en tiedä, mitä me tehtäis tässä lopussa vielä. Jotain kivaa, ehkä. Voisin kiveä vaikka tai antaa VL:n tolle. Ops. Olkoon se donaa. Niin kertokaa mulle vaikka kommenteissa, että miten voi vaihtaa tuota kanavan nimeä. No, otetaan donaako se lisää. Ei tarvitse vielä. Mut ihan sama. OMG, Hukelak. Tai no, eihän se nyt kovin arvokas. Mut ihan sama. Vähän sukkii, vai mitä kenki on. Se oli varmaan siinä. Ottakaa. Mä katson, donaako tää vielä. Mä en oo ihan varma. Otetaan hetki. Mitä mä tekisin teille? Että teillä olisi jotain kivaa. No kertokaa kommenteissa, että vaikka jotain hauskaa, mitä te haluatte. Että mä tekisin videoilla, koska mulla ei ole oikein mitään suunnitelmia, mitä mä tekisin videoilla. Koska niin, mä en oo kovin hyvä YouTubettaja kumminkaan. Tää mä en oikein tiedä. Tää donaa sitten mä lopetan. Yeah. Ja mä tuun jossain vaiheessa tekemään uuden kanavan ehkä joskus tammikuussa, että on tässä vielä aikaa. Hiukset. Aika sellainen tai niin. Ok, moi Tupe.
Ei vaan siis, ei, joo siis moi. Muistakaa tilata ja tykätä. Se olisi moro.